Hei kaikki herkullisen ruoan ystävät. Minä olen Vuokko Puregardenilta. Multa usein kysytään, mitä mustavalkosipuli on, niin käydään se tässä nyt lyhyesti läpi. Mustavalkosipuli valmistetaan tavallisesta valkosipulista, eli se ei ole lajike. Mä laitan tämän suomalaisen valkosipulin uuniin miedolle lämmölle ja annan sen kypsyä hitaasti 6 viikkoa. Kyllä, 6 viikkoa. Tämän lämpöprosessin aikana valkoisesta kynnestä tulee musta, pehmeä, tahmea ja makea. Tätä prosessia kutsutaan myös fermentoinniksi. Fermentoinnissa Maillardin reaktio synnyttää yllättäviä makuja, kuten syvän umamin eli herkullisuuden maun. Valkosipulissa oleva allisiini antaa valkoiselle valkosipulille sen tyypillisen pistävän maun ja voimakkaan hajun, jota mustassa valkosipulissa ei enää ole. Tällöin tämä on myös sulavampi ja helposti imeytyvämpi. Joten olkaa hyvä. Tässä valkosipulia ilman vatsanväänteitä ja epämiellyttäviä hajuja. Bon appétit!